tuolla, tässä paikassa. Oh, hyvä. Tai reippaasti. Ryhmä päättää, miten te kävelette. Juoksetteko te kovaa saaren ympäri monta kertaa? Juoksetteko te maratonin tällä alueella vai kävelettekö te hitaasti? Ja katsot, tässä on lista. Teidän pitäisi etsiä 10 paikkaa, mutta tämä on maksimilista. Maksimissa. Minimi 5 paikkaa. Ja tähän minä lisään vielä 3 ylimääräistä paikkaa. Ravintola, uimaranta ja uimala. Näiden paikkojen lisäksi. Eli tässä on 10 paikkaa. Ne ovat historiallisia kohteita ja kartalla voitte nähdä, voitte lukea mikä paikka missä on. Mutta tämä on semmoinen alue, että voitte rentoutua, voitte nauttia luonnosta, säästä, ja ihailla niitä kauneuksia ja samalla katsoa niitä paikkoja. Ne paikat voivat olla auki tai kiinni. Jos on auki, niin yrittäkää mennä sisään. On semmoisia, joihin pääsee ilman lippua. Voi olla paikka auki, ei tarvita lippua ja siellä on opas. Hän voi vastata kysymyksiin, mutta ei kaikissa paikoissa. Eli jos paikka on auki, niin menkää sinne. Ja tehtävä, kun paikka löytyy, niin otatte selfien. Omasta ryhmästä otatte selfien ja laitatte signaalin. Joo. Eli tämä tehtäväpaketti tulee ensimmäisenä ja on ikään kuin pakollinen kaikille. Tämä on helppo. Te vaan kävelette, katsotte paikkoja ja sitten paikka löytyy, niin otatte selfin, jos pääsee sisään, menette sisään ja katsotte, mikä talo se on. Ja ajatus, että täällä voitte nähdä, miten Suomessa elettiin ennen vanhoja taloja. Ja ne on erilaisia taloja. Köyhien miesten taloja ja rikkaiden taloja. Huomaatte, mikä ero on, miten ne eroavat. Ja sitten toinen paketti on valinnainen, niin katsokaa mikä tehtävä sopii teille. Ne on erilaisia ja hauskoja tehtäviä. Katsokaa, voitte valita itse. Eli ensin tämä lista ja helppo. Toinen on vähän vaikeampi, mutta mielenkiintoisempi mun mielestä. Hauska tehdä. Ja nyt kello on 20:20, niin sovitaan, että nähdään kello 12 juhlakentällä. Joo, nyt historiallinen hetki.
Joo. Sopiko, että nähdään juhlakentällä kello 12? Että teillä on yli 2 tuntia aikaa kävellä rauhassa ja katsoa kaikkia niitä. Onko ok? Joo. Sopiko? Minä myös haluan kertoa, että kun ruoka Suomeudessa. Kyllä. Eli kello 12, kun kaikki tehtävät on suoritettu tehty, kello 12 juhlakentällä kaikki yhdessä ja sen jälkeen ruoka ja lentopallo, jos haluatte. Onko tämä hyvä? Sopiko kaikille? Okei, eli nyt omassa ryhmässä, oman ryhmän kanssa, sinä liikut alueella. Joo, katsot paikkoja, lintuja, oravia, niin ajattelet niitä jokamiehen oikeuksia, joita opiskelette eilen Stiinan kanssa. Ja meillä oli myös oma Suomi 1 kappale 8 muistaakseni. Ja sitten 2 tunnin päästä nähdään juhlakentällä. Ymmärsitkö? Joo. Hyvä. No niin, aloitetaan Joo. sitten. Joo. Tämä oli nopea ryhmä ja tämä oli hidas ryhmä. Nopea, hidas. Nopea, hidas. Supernopea ja super hidas. Sempiä. Seurasaari on kaunis saari Helsingin länsipuolella. Nykyään se on suosittu matkakohde luontonsa, kulttuurinsa ja historiansa ansiosta. वेलकम है तुम्हारी जंगल में हवा लूट लो मजा Ennen 1800-lukua saarta kutsuttiin nimellä Hyölis. Tuolloin sitä käytettiin läheisyyden tilojen lehmien lähdönä luena. Myöhemmin Helsingin kaupunki osti saaren 1870-luvulla. Vuonna 1889 Seurasaari muuttui julkiseksi poistoksi. Köyhät ihmiset saivat tulla tänne lepäämään. Myöhemmin seuralle rakennettiin tietä, ravintoloita ja tanssipaikkoja. Ulkomaanmuseo. Vuonna 1909 tutkija Aksel Olai Heikel perusti Seurasaaren सबैजनालाई नमस्कार।
तथा तेर्बेतुलुवा स्वागतम छ। यो आज हामी रेत्की पाइबा अन्तर्गत आन्तरिक भ्रमण अन्तर्गत यो सेउरा सारिन हेलसिङ्कीमा रहेको सेउरा सारिन पुलको मुसिकको अर्थात् बाह्य आन्तरिक भ्रमण अन्तर्गत हामी यस ठाउँमा आएका छौँ, जुन ठाउँ सौन्दर्यको लागि अत्यन्तै महत्त्वपूर्ण छ र यो ठाउँ एउटा अध्ययनका लागि एकदमै नयाँ पुस्ताका लागि स्थान हस्तान्तरण गर्नका लागि अत्यन्तै आवश्यक रहेको ठाउँ हो, जुन कि यहाँ विभिन्न किसिमका विभिन्न देशबाट विभिन्न थरीका संस्कृति तथा एउटा ज्ञान प्रवर्धन गर्ने हिसाबले पुराना एउटा इतिहासलाई सम्झाउने झझल्को दिने सिद्धान्त तथा प्रतिपादन गर्ने नयाँ आविष्कारको सिर्जना गर्ने ठाउँ यस ठाउँमा रहेको छ। किनकि मैले यद्यपि किन कुरा गरिरहेको छु भने आजभन्दा धेरै वर्ष पुराना ढुङ्गाहरू यहाँ अवस्थित छन्, हाम्रा पुरानो एउटा मुसिकको तालोहरू छन्, अर्थात् यहाँ चाहिँ लाइब्रेरीहरू पनि यहाँ स्थानान्तरण गरेको छ। र कसरी यहाँको संरक्षण गर्न सकिन्छ, चराचुरुङ्गी जीव जन्तु र चाहिँ यहाँको हरेक वासस्थान र यहाँको एउटा स्वच्छताका लागि कसरी हामीले मापदण्ड सिर्जना गर्न सक्छौँ र कसरी संरक्षण गर्न सक्छौँ भन्ने कुरा नयाँ पुस्ताका लागि ठाउँ छ। यो अत्यन्तै राम्रो ठाउँ छ, एकचोटि आउनु होला। एउटा आनन्दमय रमणीय ठाउँ र एउटा आफूलाई आनन्दित हुने भुल्ने ठाउँ चाहिँ यस ठाउँ रहेको छ। सबैजनालाई यस ठाउँमा एकचोटि आएर अवलोकन गरिदिनुको लागि हार्दिक अनुरोध गर्दै बिदा हुन्छु। धन्यवाद, नमस्कार। Seurasaari tänään. Nykyään Seurasaari on yksi Helsingin suosituistumista matkailukohteista taloidat. Vanhoja suomalaisia taloja, metsiä ja luontopolkuja, oravia, ankkoja, joutsenia. Kesän kulttuurifestivaaleja, Suomen kuuluisa juhannuskokkojuhla. Vitamin Ruhma. Kato, mikä tämä on? Se on kirkko. Me laudimme kirkko ja me menen seuraavaan tehtävään. Kiitos, nähdään taas. Mielenkiintoisia faktoja. Suorasaarin ulkoilmamuseota kutsutaan Pikkusuomeksi, koska se sisältää perinteisiä rakennuksia eri puolilta Suomea uudessa paikassa. Tutustumme tänään kauniiseen ulkomaanmuseon. Kiitos opettajalle, joka toi meidät tänne. Saimme viettää mukaan päivän uudessa ja kerätä hienoja muistoja. Kaikkien luokkakavereiden kanssa emme koskaan unohda ryhmää 20. Ryhmämme opettajaa. Arvostamme sinua ja kiitämme sinua kaikista. Kiitos. Merhaba, ben İlayda. Bugün entegrasyon kursundan arkadaşlarımla beraber Seurasari Adası'na geldik. Burada 2 grup yaptık ve çok güzel eğlendik. Görmediğimiz pek çok farklı şey gördük. Ben bugün sincap besledim mesela. Şimdi de buradayız, öğretmenimizi bekliyoruz. Umarım yakında gelir diye düşünüyorum. Böyle, burası çok güzel. Gelirseniz mutlaka uğramalısınız. Teşekkürler.
وبركاته. إحنا الآن في جزيرة سيورا ساري، جزيرة فنلندية أثرية قديمة وفيها معالم أثرية كثير. فيها متحف، فيها بيوت أثرية، فيها بحيرة، فيها ممشى طويل جدا تقدر تمشي، تقدر تعمل أي شيء بدك. نراكم في الفيديو. تعال. इसके आमिर मुदीर। आज हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि ये एक फिनलैंड का टपरी है, टपरी आइलैंड, जो कि हम स्कूल के टूर के में आए हैं। और ये हमारा स्कूल का एक जो है असाइनमेंट है कि हमें 10 हिडन स्पॉट को ढूंढना है जो इस लिस्ट में है। वो एक हमारा जो स्कूल का असाइनमेंट है उसे कंप्लीट करना है। और मैं इंडिया से हूँ और अब हम आपको बताएंगे भोजपुरी में, जैसे कि एक डायलॉग बोलेंगे जुमानजी का। अगर हम जुमानजी का डायलॉग अगर हम भोजपुरी में बोले तो हम ऐसे बोलेंगे, ए जुम्मन जी, स्वागत हो तोहार इस जंगल में, आवा घुमा दी। Kun sunla teitvarin ja suuntautuu sanoo papille tai Jumalle. Tämä huone on confess-huone. Suuntautuu mennä sisään ja sanoo kaikin vaarin, mikä sinä teet vaarin, ja sanoo ja pysy Jumala anteeksi. Kiitos. Kato, mikä tämä on? Tämä on Suotabene. Katsotko Viking series Netflixistä? Ja tämä Suotabene on Ragnar Lothbroken Sotabene. Jos haluat katsoa, kato Viking. Boom, boom, boom. Boom. Saurasaari ei ole tavallinen saari. Se on historiallinen areita, joka pitää elossa Suomen vanha kyläelämää, arkkitehtuuria ja kulttuuriperintöä. سلام، ما امروز به جزیره سورا ساری اومدیم. اینجا جای خیلی قشنگیه، حتما به اینجا بیاین، از اینجا دیدن کنین. کیتوس. हेलो नमस्ते सबैजनालाई। आज चाहिँ हामी हाम्रो स्कुलदेखि रेत्ती पाइबाको लागि चाहिँ सेउरासारी आएको सबै साथीहरू मिलेर अनि यो
यो ठाउँ चाहिँ साह्रै रमणीय छ, एकदम हेर्नको लागि घुम्नको लागि चाहिँ एकदम रमाइलो छ। यदि तपाईँहरू चाहनुहुन्छ भने तपाईँहरू पनि आउन सक्नुहुन्छ, रमाइलो गर्न सक्नुहुन्छ। धन्यवाद। Ennen 1800-lukua saarta kutsuttiin nimellä Hölys. Tuolloin sitä käytettiin lähellyyden, tilojen, lehmien, löydönä luena. Myöhemmin Helsingin kaupunki osti saaren 1870-luvulla. به جزیره سوراساری اومدیم. اینجا جای خیلی فوق‌العاده‌ای بود. از خونه‌های قدیمی دیدن کردیم، از موزه، محل پیاده روی و محل شنا. خیلی جای قشنگی بود. مرسی از همه دوستان که در اینجا با ما بودن. مرسی از کورس زبان فنلاندی که ما رو با معلممون به این محل آورده. خیلی ممنون از اسپرینگ هاوس و بقیه دوستان. کیتاس.